No niin, Petteri, teidän ansiosta on tullut merkittäviä autoveromuutoksia Suomeen. Voitko vähän kertoa näistä, että miten tälle meidän jäsenistölle, että minkälaisia muutoksia on tullut? No aikanaan tämä autovero taistelu, tämä on ehkä huono sana tämä taistelu, mutta tämä autoveroprosessihan lähti silloin, kun Suomi liittyi Euroopan unioniin 1995, eli lähes 20 vuotta sitten. Niin silloin oli jo tämä meidän autoverotusjärjestelmä, tai tavallaan tuli uusi autoverolaki ja jo silloin 1995 voimaan tullessaan, niin tekijät, jotka tätä lakia teki, niin tiesi, että se on syrjivä se verotus. Mutta koska silloin meidän autokauppa oli just kärsinyt 90-luvun alun lamasta ja niin edelleen, niin kuin tavallaan tietoisesti hyväksyttiin se, että tavallaan tuettiin suomalaista autokauppaa sillä, että estettiin, niin kuin tiedäksä, näiden saksalaisten autojen tulo tänne Suomeen. Se, miksi mä puhun saksalaisista, johtuu siitä syystä, että suurin osa näistä autoista on itse asiassa, jota nyt tuodaan käytettynä, on meidän SUV, Maria, Audia. No tuodaan siellä vähän Volvoakin ja jotain muuta. Mutta se on niin kuin se ollut se syy, jota on niin kuin pyritty saamaan muutetuksi. Ja sanotaan näin, että nyt kun on 20 vuotta mennyt, niin ollaan edetty ehkä 10 metriä. Jos tavoite on 20 metriä, niin puolivälissä ollaan. Mutta tämä, niin kuin tavallaan tämä vauhti kiihtyy. Että se on niin kuin se pointti. Hyvä juttu. Minkälaisia vinkkejä voit antaa näille Autoclub Finlandian jäsenille, kun he hakevat autoja esimerkiksi Saksasta tai ulkomailta Suomeen? Itse asiassa minun mielestäni kyllä kannattaisi kun näitä auton ostoja tekee, niin kannattaa ostaa niitä vähän ikään kuin isommista liikkeistä. Eihän sekään tietysti takaa sitä, että kaikki mitä näytetään ja mitä papereita tulee, että ne olisi oikeita. Yhtä lailla siellä varmaan tehdään vääntöjä sitaateissa, mitä tehdään Suomessakin. Eikö niin? Sä tiedät, kun auton nostat, että mitä sillä autolla on niin todellisuudessa tapahtunut. Ei mitään muuta, täytyy olla tarkkana. Ja mieluummin ottaa semmoinen henkilö mukaan, joka osaa kieltä. Ja sitten itse sen auton osalta mä sanoisin näin, että välttämättähän jotkut ei mene ostamaan itse sitä autoa Saksasta, vaan ne ostaa hirveän määrän tarvikkeita. Eli kannattaa niin kuin valikoida semmoinen auto, jossa on varsin hyvät varusteet, koska siinä ikään kuin tekee tavallaan sen hyödyn ja säästön. Koska Suomessa perinteisesti niin varsin nihkeästi on tullut nämä perusautot semmoisilla supervarusteilla. Se on semmoinen, mikä mun mielestä on tärkeä. Näin on. Mitään muuta ohjetta ei voi antaa. Itse mä oon tuonut sieltä, tai en tuonut, vaan ostanut 2, 3, 4 autoa. Ja kaikki on ollut erittäin hyviä ostoja. Kyllä. Ja toinen, mikä myös, mitä mä sanoisin näin, että siellä pätee tietysti samat asiat kuin täällä Suomessa. Mitä vähemmän autolla on ajettu, niin sitä parempi se tietysti noin lähtökohtaisesti on. Kyllä. Kilometrit aika pitkälti ratkaisemaan. No sanotaan nyt näin, että jos ostat Suomessa auto, jolla on ajettu 200 000 tai ostat auto, jolla on ajettu 60 000, niin siinä on tietty ero. Sitä se auto kuuluu, mitä se liikkuu. Näinhän se on. Sitten vielä, että mitä mieltä olet tästä Autoclub Finlandian liiketoiminnasta? No, olen kuullut siitä jonkin verran ja mun mielestä se on hyvä idea. Tärkeähän on se, että ihmiset tuossa sehän rakentuu sille, että sähän kerrot, kuinka hyvin on mennyt. Siihenhän se on. Mun mielestä sehän täytyisi olla kaikessa toiminnassa, että jos sä kerrot, että hyvä auto, eikö niin sehän tukee, jos sä oot ostamassa
A:ta tai B:tä ja mä sitten sanon, että A on hyvä, niin silloin sä todennäköisesti ostat sen A. Niin, Koska ihminen tarvitsee vähän tukea ja tässä autoklubissahan tämä sama systeemi on näin, että kun tästä kertoo, niin siinä on mahdollisuus saada itse vähän hyötyjä. Plus sitten tietää ainakin se, että ymmärrätkö, kun se kaveri on sitten käyttänyt sitä palvelua, niin ettei se ole heti sano sulle, että tämä on mennyt mökkään. Niin, sama juttu niin kuin teidän puolelta, että hyvää lakimiestä jos hakee, niin näissä autoasioissa niin sehän on kaikissa palveluissa ja niin. Homma toimii. Homma toimii. Jos kolari sattuu, niin suosittele kavereillesi meidän autokorjaamoa ja nauti rahan arvoisesta bonuksesta. Liity klubiin heti ja suosittele kavereillesi.